Pitkässä aikaa. Jos mulla olisi elämässä aina kaikki hyvin, niin enhän mä lähtis viirusryyppäämään. Kyllä mä semmoista henkistä aliarviointia koen todella paljon. Et haluuks sitä elää elämänsä sillain, että koko ajan varoa ja pelkää ja ei elä ollenkaan? Mä en ainakaan halua elää sillain. Tuo oli semmosessa siltakaaressa siellä monta minuuttia. Joudunko mä kantamaan omien syntien lisäksi vielä Pasasen synnin? Mulla ei ole kapasiteettia enää käyttäytyä siinä, vaan mä ehkä pikkasen räjähdän siinä. Tavallaan jo pelkästään sen oman niin kuin semmoisen ihmisarvon puolesta. Vuoroin vieraissa Maria Veitola. Tiistaisin ja torstaisin 25. lokakuuta alkaen MTV-katsomossa.